tässä pelannut. Kantonen. Wood. Heittää ohi, Kantonen seuraa ohi, ei todennäköisesti on 197 senttinen, mutta on kärkäs. Miten tässä? Hyökkäyspäällä. Myös Coleman, joka riistää pallon, pannaan ringan käsistä. Kantonen 9-0 ja jälleen tulee Vilpas nopeasti. Jari Kulainen viimeistelee. Aivan liian helposti päästään. Kivimäki. Kolmonen, kättä vastaan, kylmä viileä, vaihtoehtoja ei oikein ole. Yksi tilanne tällä hetkellä, Kivimäki jälleen, nyt rautoihin, Coleman käy korkealla, Luosmalta torjunta, vielä torjunta, mutta kolmas kerta. Kivimäki, loistava syöttö korin alle. Ja Woodolle tuota kolmen pisteen heittoa koitetaan pelata, se tulee lopulta kantos. Eri ikäluokissa. Ja Buudon hyökkäyspää levypallossa. Noin 20 kori ja pistettä. Loistava levypallo lisää. Ja loistava syöttö Mikko Koivistolta. Jälleen Coleman. Ajaa hienosti korille. Hyökkäyspää levypallon. Antaa Colemanille, joka Samina viimeistelee. Erikin Harju. Ja hänkin onnistuu. Kaikki lasketaan. Coleman. Laine. Leikkaa korille, Coleman ajaa korille ja onnistuu hyökkäysaikaa jäljellä. Nyt enää kaksi ja pallo koriin. Ja Kivimäki pelaa tuon tilanteen. Se on kyllä selvä. Wood. Ja siinä pääsee Vilpas riistoon. Kantonen. Coleman. Ohimäellä ei vielä susijengiotteluita, mutta saattaa jatkossa tulla. Aapaa käyttää hienosti pituutta. Hän on Koivisto, kolmonen, sisään. Takaisin kentällä, 50 sekuntia, Colemanin kolmonen. Ja sehän menee. Niin paljon pisteitä koossa kuin Urabasketilla. Ja nyt sitten jo vähän enemmän ottelussa. Wood kouluttaa siinä, Miikka Luosmaata näyt. Wood ja kaksi pistettä. Torjuu ja vielä puhtaasti. Wood, jälleen sama liike. Vielä Luosmaata kuin metri. Ja menee Vilpas, Mikko Koivisto, voi sentään. Koivisto. Menee jälleen helposti Hännisestä ohi ja sitten syöttö Riku Lainelta. Haanpää kääntää vääntä. Pelataan peli pois ja sillä hyvä. Coleman ahnehtii. Tuon todella räväkän alkukauden jälkeen. Tämän miehen itseluottamus ei horju. Aatu Kivi. Valmista ei tule. Haanpää kokeilee ja upottaa. Wood. Ja kaksi pinnaa. Koivisto vapaana, kolmonen, kori! Tuleeko jälleen tuo sama pivot? Ei. Se nousee aika persoonallinen on. Neljä, ei sentään. Kivimäki. Kaikki menee. Laine. Koivisto, wow. Taulu, todella tylyt, henkilökohtaisetkin pisteet. Siinä näytti aika lailla askel rikkeeltä, ei kuitenkaan. Topo kasvatti ja ne patenttiheittoja. Kivimäki käy hakemassa hyökkäyspään levypallon. Ja ottaa sen jälkeen kolmen pisteen heiton. Ottelussa. Ja laittaa Salovilpas koripallon kasvatti Tuukka Juntunen. Runkosarjan voitosta käy kuumana ja ehkä Kauhajokikin vielä haluaa tuohon taisteluun mukaan. Ahanpää. Ja siinä on nuoren miehen, onko ensimmäiset pisteet korisliigaan. En ole niitä ehtinyt tarkastaa, mutta tavasti Tuukka Juntunen suuntaan. Hänninen. Ja sen verran hienot liikkeet ja virheitä. Haastamaan, haastaa. Ottaa vielä hyökkäyspään levypallo ja nostaa pallon koriin. Jälleen Juntunen. Häntä rikotaan ja mies vapaa. Thompson näyttää. Ja nyt taitaa olla se tilanne, että pelataan. Ei, Kivimäki otti vielä heiton.